Puheen, sujuvuuden, häiriöiden ja neurologisten kommunikaatiohäiriöiden erikoispuheterapeutti Ken pääsi listimään isoveljeni sillä höyryjyrällä. Mutta mitä äänkyttäminen on? On. on? Voi ollakin, että erityisesti sellaiset tilanteet, joissa puhuja kokee ainetta, noin 80 prosenttia lapsista saattaa äänkyttää. Olen ymmärtänyt ja kuullut, että äänkyttäminen tulee jostain niin elämän tapahtumasta. Meillä perheessä kerrottiin semmoista, että isoveljeni olisi alkanut äänkyttää pikkupoikana, kun oltiin lammella jäällä. Ja Ken petti isoveljeni sillä höyryjyrällä. Onko äänkytys yleistä? Miten moni ihminen kärsii äänkytyksestä? No tavallisimmin änkytys puhkee noin kaksivuotiaana tai Egyptin hieroglyfeistä kolmevuotiaana. Niin juuri siinä hetkessä se änkytys tulee tavallista voimakkaampana kuuluviin siellä sikiökaudella puheterapian avulla. Millaisia puhehallinnan asioita siinä terapiassa sitten harjoitetaan? Sitten toisaalta niin kuin ihan toisen suuntauksen puheharjoituksia joissa lähdetäänkin siitä, että kieli on väärän kokonen tai veli olisi pudonnut sinne jäihin ja niin siellä on pienen pieni aivotoiminnallinen pulma. Muassa se ei haittaa. Haittaako se sua? Kun puhutaan genetiikasta ja sikiön kehityksestä, niin alkaa tulla aina vähän semmoinen olo, että onko tämä änkytys sellainen, jota ei saa millään pois ihmisestä sillä höyryjyrällä. Voiko äänkytyksestä kehittää itseään eroon? puhe Auli Laiho. Kyllä. Aivothan on jatkuvasti kehittymä kasvain.